Mä heräsin just jo. Joo. Ja me lähdetään tänään Latviaan. Näytän oudolta. Eli siis mun pitää pakata. Niin pakkaan kuulokkeet. Niinku siis niinku silleen. Ei sitä. Niinku vaatekassa. Meillä tulee vaatteet ja kaikki ne. Eli mä tarvitsen kuulokkeet, lompakon. Ja sitten virtapankin. Ja laturimen. Mä otan tän laukun. Sitten nyt mä sain ton irti tästä. No, se oli siis tossa tässä laukussa kiinni, mut joo. Mä siis nyt puen ulkovaatteet, koska mulla on kylmä. Ja muuten kun mä menen autoon, eikä meillä peittoa vaan vähän huono viltti mun pelinkaa. Niin mä toivon vaan, että ne ei mene lumeen tossa noin, koska sitten mä en pysty ottaa jalkoja silleen, niin mä tehdään vaan toisin. Mä vaan niinku nostan mun lahkeet, eli pitää niinku vaan näin. Tekemään sen niinku näin. Nyt vaan täältä näin. Vähän syvemmältä. Jos vaan kävelee näin. Joo. No siis on nyt puhelinlatauksessa. Siis oli jo silloin, kun rupesin ottaa pausui. Mutta sit mä hoksasin vasta sit laittaa tän päälle. Ja joo. Oot siis vaan lukenut kokonaan. Takin ja piipon päähän ja hanskat. Tässä. Mun äiti siis ottaa mun peikit mukaan, mutta mä otan vielä itse erikseen. Mullekin on nyt sellainen. Ja siis tässä. Tässä on mun väljelviltti ja tässä on mun läviltti. Okei, eli mä menen nyt siis autoon. Ja joo. Pysähdyttiin nyt bensa-asemalle. Ja joo. Näin tulee tuolla uuden lätiin. Me käytiin siis vaan kaupassa ja mä ostin tämmösen. Ja nyt me jatketaan matkaa kohti Helsingin laivalle. Nyt pysähdyttiin Prismaan ja siis löydetään siis mennä apteekkiin, koska täällä siis samassa rakennuksessa on apteekki. Ja siis nyt mä oon syömässä tässä, kun tässä on Hesburgerikin ja tykkii kuitenkin loppuikko, niin mä oon nyt tässä syömässä. Siis Hesburgerissa. Nyt virtapankissa ja ollaan siis nyt täällä laivassa. Juu. Me mennään nyt syömään, mutta mä en siis syö mitään, koska mä en nälkä. Mä oon nyt 6. kerroksessa ja siis mennään karkkikauppaan täällä, mutta me ei niinku kaupaille niin mennään. Mutta me otetaan siis nyt tässä kaupallisessa, että ne kaupat aukenee, avautuu. Nyt me ollaan siis täällä kaupassa joo. Siis tää laiva niinku heiluu ihan järkyttävästi. Ja siis mä äsken mentiin tosta missä on hajuvedet ja sit kaikki ne meikit. Me mentiin siitä osastolla. Ja nyt mä oon tässä karkkiosastolla. Mä ostin tämmösen. Tää on aina pakko ostaa. Kun on laivalla, koska mä en näe tätä missään muualla kuin laivalla. Mä oon istuttu tässä jonkin aikaa. Tässä missä on peliautomaatteja niin yhdessä kohtia, koska näitä aika paljon. Ja täällä aika paljon melua. Ja joo. Siis me mennään nyt siis tonne. Niin me mennään siis autoille. Me ollaan nyt autossa, siis nyt me otetaan, että toi kansi niinku avautuu. Tai niinku, että me päästään silleen niinku pois laivasta ja sitten me ruvetaan avaamaan.
ajamaan Tämän täällä. sinne juttuun, sinne Latviaan. Mä oon nyt syömässä, mä syön siis hotdogia. Ja meillä on tässä lähellä kuulemma hotellikait. Ei kun ei ollutkaan, kun se oli 200 kilometriä meidän hotellille vielä. Ja mä rakastan näitä, mihin työntää toi nakki tolleen. Et se se mitä Suomessa löytyy niinku yleisemmin. Joo. Juu, me ollaan siis bensamakilla edelleen. Ja eli siis me odotetaan nyt, että kaikki tulee autoon ja sit me lähdetään jatkamaan Latviaan ajamaan. Koko. Ollaan siis nyt hotellilla ja nyt me ruvetaan katsomaan kasseja sisälle ja joo. Siis tää on ihan sama hotelli, missä me oltiin joku muutama vuosi sitten. Eli siis nyt mä laitan nivelrasvaa ja siis mä kävin äsken pesulla. Ai naama ei näy. Ja siis mä aina pakkaan tämmösen pikkuputeliin nivelrasvaa, koska aina siis kun lähdetään matkalle, niin mä aina pakkaan tuollain pikkusen rasvapurkin nivelrasvaa, koska se on tämmönen, se pyöreä iso rasvapurkki, niin en piti sitä ihan kantaa mukana, niin kun se on niin iso. Ja ja siis mä laitan äsken meidän ystäväperheen jäsen osti siis mulle tämmösen ja nyt mä maistan tätä tässä. Tää on siis, mä uskoisin, että tää on latvialainen juoma, mutta en ihan varma. Joo, mä äsken yritin etsiä, että miten tää avataan, mutta sit mä selvisinkin tosta. Että avataan tästä. Mistä päälle? Tää on aika tutun makuinen. Joo. Tästä kuvasta päätellen. Tässä on ananasta, appelsiinia, jotain tommosta hedelmää, porkkanaa, viinirpäleitä ja vihreitä omenaa, ainakin noita. Eli niinku tutti frutti maku. Koska meillä ei ole täällä huoneessa mitään, niin mä syön pullaa ja sitä meni rikki. Niin mä kai sit syön sitä näin yhdistettynä. Koska tää ei hyvä, jos syö pelkästään tätä. Niin kuin mä äsken sanoin, että koska meillä ei ole täällä mitään ruokaa, niin mä syön muutaman tämmöset, en paljon. Ehkä. Siis mä syön kyllä tän pullonkin nyt loppuu. Ja rupean tyylin kattoo YouTubea tai Netflixiin. Varmaan YouTubea. Ehkä. Mä en käy vielä nukkumaan. Mutta juu. Hyvää yötä, moikka. Ja kiitos kun katsoit videon.